Tervehdys taas. Lähdetään tällä kertaa tälleen vähän niinku samoilun merkeissä etsimään mukavaa ja rauhallista metsälampea, mihin voitaisiin laittaa yksiö pystyyn ja nauttia rauhallista illasta. En ole aikaisemmin täällä ollut enkä pyörinyt näissä metsissä ja maastossa, niin kiva lähteä katsomaan vähän, että mitä täältä vastaan tulee. Toivotaan, että ainakin sellainen mukava lampipaikka löydetään. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan samoilemaan. Mustikoita on ainakin kovasti täällä. Täällähän alkaa alueen historia näyttäytymään. Tässä on tervahauta. Menee oikein kunnon onkalo tonne alas ja kyllä. Näin se on. Ja katon, kartta oli merkattu sellainen pyöreä ympyrä ja se on tässä kohtaa. Siinä ei ole mitään mainintaa tervahaudasta, mutta tervahautahan tää on. No niin, sehän oli kiva käydä katsomassa tää juttu ja lähdetään jatkamaan sitten tuosta tuohon suuntaan. Siellä on ensimmäinen lampi pitäisi tulla, niin käydään katsomassa mille siellä näyttää. Joo, ollaan täällä Pohjois-Valkealassa kuitenkin ja tämähän on sellaista aluetta, että täällä on kymmeniä lampia ja järviä ja minä olen päässyt ihan vasta murto-osaan tutustumaan. Ja nytkin katsotaan monta lampea tällä retkellä nähdään ja etsitään sitä yöpaikkaa. Voihan se olla, että se on tää ensimmäinen lampi, jos tässä on sellainen paikka, että se kutsuu luokseen. Mutta senhän aika näyttää. Vähän täältä rantarisukon takaa yritän kuvata, niin onpa hieno rantakalliopaikka tossa.
taisi löytyä tällainen vanha lähdepaikka. Se on siihen aikanaan kehystetty ja laitettu. Mä rupesin tätä kuivaa ojan pohjaa seuraamaan tänne, niin kuin tänne päin. Noita jälkiä, että mitä siinä oli. Siinä on jonkun pienen eläimen jälkiä. Joku kulkureittihän siinä on tietenkin, mutta sitten tää ojan pää, niin se loppuu ihan tohon noin. Ei pääse jäljittämään sen pitemmälle. Löytypä kiva pian lampi, sudenkorentoja. Todella paljon tuossa lentelee isoja mölliköitä. Onkohan kuinka no sinne ei kyllä uskalla lähemmäksi mennä. No eikä sinne tietysti ole tarvekaan mennä. Tällainenkin lampi täällä vaan olla möllöttää. Ei täällä hirveästi ole muita jälkiä kuin eläinten kulkujälkiä. Tästä on varmaan ihan hyvä hörpätä vähän. Ottaa veshörppyä. Tässä olisi molemmin puolin aikamoisia mäkiä tarjolla, mutta me on nyt tullut näitä alavia maita täältä. Olen yrittänyt katsella, jos löytäisin kantarelleja, mutta ei ole löytynyt heti kun lähdin liikkeelle, niin heti kun tulin siihen tavallaan niin kuin paikkaan, mistä lähdin ja menin mettän puolelle, niin siinä oli välittömästi. Minä ajattelin, että löytyyhän niitä täältä. Ja taas on se, että mitä tästä opimme, emme mitään. Olisi pitänyt poimia heti mukaan. Mutta katsotaan, jos tästä vielä jostain löydettäisiin. Yritän päästä vähän tonne ylemmäs. Nyt toi rinne tossa on niin kauhean vaikea kulkusta, mutta ei se nyt ole ihan helppo päästä tonne mäenkään päälle. Naama hämääkin sehtii täynnä. Ei oo ollut paljon kulkijoita ainakaan tällä väylällä. Me yritän katsoa semmosen sopivan korkeuskäyrän, että voisin jatkaa tästä kulkusuuntaani vasemmalle. Ei välttämättä tarvitse kiivetä ihan tonne päälle. Mikäs tuolla vilahti? Oliko se vaan joku oksa? Ei, kyllä se oli palokärki. Oikein minä näin. Joo. Tässä me nyt hetken aikaa kuljen. Näin, tässä on ihan hyvä ja lepposa mennä. Mustikot on kyllä tosiaan valtavasti. Niitä kantarellia ei edelleenkään löytänyt. Meillä on vähän näköjään
Ukko hengästyy. Ihmetellä täältä. Tällaista uomaa pitkin kuljen täällä nyt. Nyt on molemmin puolin vähän jyrkempää mäkeä. On aika silleen haastavaa kulkea, kun ei välttämättä näe ihan kaikkia noita monttuja. Pitää kiertää tuolla oikean kautta, olisiko siinä ehkä jotain eläinten kulkureittiä. Oho. Eläinten kulkureitti ei siellä näytti vaan. Voihan se olla, että siitä joskus joku eläinkin on kulkenut, mutta on täällä joku mennyt kun vähän sammaleet liikahdellut. Tuolla mun selän takana niin vettä näkymään, niin kuljetaan sinne päin. Nyt lähestytäänkin tällaista niemen kärkeä. Aika kivikkoinen kärki. Pääsikö me tästä menemään ylös? Oho. Aikamoinen. Tuossa on tällainen pikkuinen saari. Mietään mennä tuohon alas katsomaan, että löytyisikö siitä hyvää istuinkiveä ja voisin pitää vaikka kahvitauon siinä.
hörpin tässä kahvia ja kattelen tonne vastarannalle. Siinä on tommonen kans vähän tuolla niinku niemenkärkipaikka. Paistaa aurinko. Sehän voisi olla aika houkutteleva yöpaikka. Mennään katsomaan se seuraavaksi. Kierretään tuolta kallion päältä tuonne vasemmalle ja mennään katsomaan se tuo niemenkärki, että olisiko siellä telttapaikka. Olipas kiva pieni pysähtyminen siihen niemenkärkeen. Hetken aikaa saa istahtaa kaikessa rauhassa, hörppiä kahvit. Nyt lähdetään tonne kiipeämään pikkusen tätä mäkeä ylös. Tästä onkin oikein hyvä mennä verraten noita aikaisempia paikkoja, mistä on kiipeily ylöspäin, niin on ollut semmoista, miten mä nyt sanoisin, aikamoista louhikkoa. Oho, no näköjään ne jalat täällä humpsahtelee reikiin täälläkin. Oi! No, mä laitan tän kameran nyt pois, että mä pääsen oikeesti tonne päälle. Niemenkärki saavutettu ja no kyllähän sen melkein arvasi, että kun katteli tuolta tätä paikkaa, että tämähän on vanha leiripaikka, täällä on tulirinki ja todennäköisesti tässä on telttaa pidetty aikaisemminkin, jos tähän kiilat vaan saa uppoamaan. No niin, minusta tuntuu, että minä alan pyörittelemään telttaa nyt sitten tähän näin. Sellainen juttu. No niin, tässä on nyt hetki vähän rauhoituttu ja istuttu vaan tossa. Me kävin vähän hakemaan vettä tuosta lammesta ja käydään tekemään sitten sillä tavalla ruokaa, että mulla on tuossa perunoita ja porkkanoita ja
kuivattuja, oliko ne nyt keittojuureksi, mutta kuitenkin jotain terveellistä. Ja sitten tänne on murjattu valmiiksi lihalimmikuutio jo sekaan. Ja tehdään lihakeitto kuivalihasta. Elikkä se oli jollakin retkellä, niin se oli Patvin suolla, niin me laitoin nuudeleitten kanssa kuivaa lihaa sinne kiehumaan, niin siitä tulikin yllättävän hyvä niin mä ajattelin, että voisiko se olla sitten tommonen lihakeiton lihaosio sitten, kuiva liha. Minusta se toimi siellä tosi kivasti, niin mä katson nyt, että miten se toimii tuossa mun lihakeitossa sitten. Niin mä alan tässä pikkuhiljaa askartelemaan ja laitan nuo perunat pieniksi ja porkkanat pieniksi, niin ne siinä kiehahtaa ja kypsenee aika sukkelaa sitten. Niin käydään toimimaan. No niin, siitä se soppa rupeaa syntymään. Saa nähdä minkä näköinen soppa tulee. Ja lisään tosiaan nuo lihat sitten pikkusen myöhemmin sinne. Niille ei nyt ole mikään kiire vielä sinne laitella. Sitten todennäköisesti tulee niin kuuma soppa, että vaikka ihan viimeisenä tai tavallaan niinku jälkilämmöilläkin niinku kypsyy nuo lihat siinä. Mutta katsotaan missä vaiheessa heitä. Tää on vähän tällainen kokeellinen keittiö. Kävin hakemassa 1,5 litran pullon tuosta lammesta vettä. Näyttää kovin kirkkaalle näyttää kyllä toi vesi. Mutta kai sitä pitää vähän suodattaa tai tablettia laittaa. Katsotaan mitä tehdään.
Annetaan sen nyt siinä jantua ja jähtyä. Me keitin sitä niin kauan, kun siinä keittimessä oli nestettä ja se oli siis laitettu täyteen se keitin nestettä ja mä ajattelin, että se riittää kyllä varmasti ja antaa nyt tuossa vielä jälkilämmöillä olla, niin ei tarvi laittaa edes kantta päälle. Minusta tuntuu, että parempi kuin ei ole kantta päällä, että antaa jäähtyä vähän aikaa. Tuossa mitä vähän sekoitteli ja lusikkaa lipas sen jälkeen, niin oli oikein hyvä makunen kyllä oli liemi tai neste. No se lihaliemikuutio tekee kyllä tuolla valtavan paljon, että kohta päästään maistelemaan. Hei, se on muuten elokuun 1. päivä. Lauantai nyt. Muuten lihakeitosta tuli äärimmäisen hyvä. Minä vähän pelkäsin sitä, että kuitenkin ne palaset oli niin pieniä porkkanat ja ne perunat, että kuinka ne menee niinku ihan muussiksi sinne, kun aika kauan ne siinä kiehuu. Mutta todella hyvä. Napakka porkkana, oikein hyvä peruna. Ja sitten taas se kuiva liha, niin se kyllä sinne asettu erinomaisen hyvin sekaan. Seuraava viritys, mikä siinä on, niin ainoastaan puolikas lihaliemikuutio. Nyt oli kokonainen kuutio, oli liikaa kyllä tuohon 750 millilitraa toi meikäläisen pytty, niin se oli kyllä vähän liikaa siihen. Mutta oikein makosa. Kello tulee kohta 8:30 ja vähän ennen 10 olisi sitten toi aurinko laskemassa mailleen. Katsotaan nyt, malttaako tässä teltan ulkopuolella katsella sitä vai pitäisikö se painua tuonne vähän niin kuin oikaisemaan ruotoa. Joo, kyllä tämä tästä. No niin, sehän oli taas hieno retkipäivä. Niin kuin niin monta kertaa muulloinkin. Nyt alkaa tulee, tiettäkö, polttiaisia. Ja ne tahtoo vähän ruveta kuppaamaan meikäläistä, niin minä lähden tonne teltan suojaan. Jatketaan huomenna hommia.
ei muuta kuin öitä. Huomenta. Se oli rauhallinen yö. Alkaa aurinko paistelemaan tuohon männyn runkoihin. Ja kello olisi 8:15. Me oottelin sen aikaa, että se aurinko laski ja sitten siinä 10:30 aikaa laitoin teltan ovet kiinni ja kävin nukkumaan. 7 aikaa kävin tuossa vähän puun juurella ja sitten on tähän asti sellaista silmittelyä tehnyt ja kai se pitää ruveta nousemaan ylös. Puuron keitto. Oli hyvä yö. No niin, puurot on siinä tekeytymässä ja mustikat kerätty. Otin muutaman juolukankin sinne sekaan. Oli mielettömän hieno herätä. Tuli tästä puolukoista tai noista mustikoista ja juolukoista mieleen noin suopursut. Ja tietysti kun tässä ollaan ihan taas
suopursujen ympäröimänä. Ja tässä aamulla kun 7 kantturossa avasin teltan ovet ja hyttysverkot ja kaikki tuohon noin levälleen ja sitten vaan silmittelin sen reilu pari tuntia siinä ja pikkunen tuulen vire kun rupesi käymään tässä, niin miten huikea tuoksu tuli kaikesta tästä ympäröivästä luonnosta ja totta kai nuo suopursut siinä päällimmäisenä. Kyllä. Iltahan oli todella lämmin ja se oli hellepäivä taas eilettäin. Ja luulen, että tästä päivästä tulee ihan samanlainen. Kaikki ennusmerkit näyttöisen viittaa siihen, mutta tällä hetkellä tässä kuitenkin on sen verran viileä, että takki piti heittää päälle, että on mukava olla. Eikö se kuitenkin ole niin kuin tarkoitus, että olisi ihan mukava olla? Mitä sitä tässä rupeaa hytistelemään? Tuli tässä sellainen asia mieleen, että ei niitä kanttareilleen muuten löytynyt sitten ja sehän tarkoittaa sitä, että jäi kanttarelli sipulisoossit tekemättä ja sen takia, että nyt vedetään ruikkuleipää niin pelkällä voilla. Mutta ensi kerralla sitten.
Oho. Upeata maastoa. Kiva niinku yrittää luovia täältä tonne eteenpäin ja ylöspäin. Mä ajattelin päästä tonne mäen päälle nyt. Tässä on koko ajan vähän katsottava, että minkälaista reittivalintaa tekee. Mutta tosta me pääsisin sinne nopeammin. Eli tosta pääsisin nopeammin. Siinä on vähän ehkä jyrkempää. Tuolla olisi vähän loivempaa. Mutta sitten jos mä menisin tästä näin, tämän jyrkemmän kautta, niin sitten mä pääsisin nopeammin sinne ylös. No, tästä mennään. Tuolla toisella puolella kimaltelee jo Uuslampi. No niin. Tähän onkin hyvä päättää tämänkertainen samoiluretki. Tavoite saavutettiin, eli löydettiin rauhallinen metsälampi, mihin sain yksiön laitettua kasaan. Kiitos taas tosi paljon seurasta ja muistahan tilata kanava, jos et ole vielä tilannut sitä, niin sitä arvostaisin tosi kovasti ja myöhään nähdään taas seuraavalla retkellä. Nyt ei muuta kuin moi moi!